No niin, morjesta pöytää vaan kaikille ja tervetuloa katsomaan uutta videoustia. Tällä kertaa olisi tarkoituksena tosiaan käydä täällä kädillä ajamassa. Mä tein tässä tosiaan jossain välissä sen yhden kylmäkäynnistysvideon, mutta silloin ei ollut oikeasti edes pakkasta. Mutta tällä kertaa on. Ja katsojat sanoo, että nyt pitäisi käydä ajaankin tällä vielä, niin putsataan se sitten lumesta ja lähdetään ajamaan. Tai no joo, ehkä sen ensin voisi lyö käyntiin. No ovi on ainakin jäässä, jos ei muuta. Siis, juu, pitää mennä toiselta puolelta sisälle ilmeisesti. Tää on tosiaan kesällä ollut työkäytössä, niin täällä on kaikennäköistä roinaa, mutta no, ei voi mitään. Hehkutetaan sitä ja hyvä kädi, hyvä kädi. Katsotaan lähtisikö kädi vielä käyntiin. Hyvä kädi, hehkutetaan sitä vähän. Jopa se tekee tiukkaa nyt. Pari asteen pikkupakkasessa. Ja saatiin ovikin auki. Turvavyö vaan kiinni ja menoks. Toisaalta aina kun täällä ajaa, niin miettii, että haluuko pitää turvavyötä, että voi selvitä hengissä, jos tällaisella kolera on johonkin. Ja täällä on tosiaan vaihdekeppi, on tosi mielenkiintoinen. Et on vähän ongelmaa. Katsotaan, jaksaa lähteä vielä liikkeelle. Tää on tosiaan etuvetone ja siellä on kesärenkaat alla. Nekään ihan mikään uudetkaan ei oo, että joo. Hyvin tuntuis kulkeva, ajovalkki on päällä. Tää on viisivaihteisella manuaaliaskilla. Täällä on vähän puuslat hajalla, niin tää keppi liikkuu ylös ja alas. Et se on vähän mielenkiintoinen, mutta no se on mitä on. Niin kuin näkyy, tää sisusta on aivan törkeä. Täällä on ihan kauheasti roskaa. Pitäis ne jossain välissä heivata tosta. Sitten ois kivempi, kun tää on ihan siisti. Se on hauska, tää kieltää aika hyvin, kun tää tie on vähän jäässä, niin toi suhteen ihan hyvin. Juu, mut iso ongelma tässä käytännössä on, että jos haluu lähteä joskus täällä ajaa, niin on kauhean homma skrapata toi tuulilasi jollakin lailla puhtaaksi, et kun se on aina sisäpuolelta jäässä, et se on aika todellinen ongelma. Mä en oikein tiedä, pystyykö sen eteen tekee jotain, että täällä pitäisi olla joku kosteuden poistaja tai joku tämmönen. Mä heitän varmaan noi romut kyydistä tässä vaiheessa ja kohtapuoli jatketaan meininkiä. Ehkä se voisi itse asiassa jäädä vähän hyrskyttää, niin se olisi moottorien lämpöjä. Eli mä hei vaan tässä nää kiväärästä roinat seuraavaksi pois kyydistä. No niin, nyt on auto saanut hetken vähän lämmitä, mutta on tää silti aivan jäässä vielä, jos totta puhutaan. Katsotaan löytyisikö ykkönen sieltä. No niin, siitä. Siivosin ylimääräiset roinat tosta ja hoidin tossa vähän mopojuttuja ja nyt kelpaa taas lähteä kohti mökkiä. Oikein mahtava keli täällä näyttäisi tänään oleva. Tossakin olisi varmaan ihan hyvä. Ei vitti kovin paljon, ettei mennä tonne mettähallituksen puolelle. Kyllä tästä täytyy taas vähän taitoja verestellä, et sit kun saadaan järvi kunnolla jäähän ja mönkkäri saa aurattua sen radan, niin sit se on hyvä käydä siellä vetämässä. Mut toisaalta voi sitä aina täälläkin vähän vetää. No tosta ei tullut kyllä mitään. On aika amatööri hommaa, kun en oo kyllä hetkeen käsijarrusta kiskonut, mutta no kyllä sen taas siitä oppii. Jarrusthan tässä on tosi onnettomat, että ne pitäisi ilmata, että ei oikein jarrusta pysähy. Noin. Mut sellainen kiesi se tosiaankin on. Talvella tulee sitten lisää ajopätkää, että toistaiseksi laitetaan homma jäihin, mutta odotellaan, että sitten järvi olisi jäässä, että pääsisi sinne vähän ajelee. Mut juu, ihan hauska tommonen mökkimopo. Palaillaan asiaan.